Arvoisa puhemies! Keskusta ensi töikseen hääti omantuntonsa istuntosalista ulos Hoskosen muodossa, ja sen jälkeen se yrittää kertoa tarinaa kansalle siitä, että maatiloista loppuu maito, ellei me anneta miljardeja Etelä-Euroopan valtiolle. Tämä tarinahan ei ole totta. Ja on huolissaan siitä, että kokoomus kääntyy hallituksen puoleen tässä asialla kikkailemalla erilaisia selityksiä siitä, että ette voineet yhtyä tähän välikysymykseen, koska kysehän on nimenomaan siitä, että hyväksymmekö me tällaista tulonsiirtoa vai emme. Hyväksymmekö sitä, että me maksamme miljardeja ja sitoudumme kymmenien miljardien vastuuseen vuosikymmeniksi. Tästä on kyse. Nyt ette kikkailette noilla sanoilla sen takia, koska teistä ei ole ollut miestä eikä naista vastustamaan tällaista tulonsiirtokehitystä, mitä ainoastaan perussuomalaiset kristillisdemokraatit tässä salissa vastustavat. Ja tästä on kysymys. Arvoisa puhemies, hallitus, minkä tähden te ette neuvottele sellaista sopimusta, kuten moni muu maa neuvotteli, koska meillähän ei ole semmoista pelkoa niin sanotusti teidän mielestä, koska meillä on niin paljon saatavia. Mutta meillä olisi ollut enemmän voitettavaa, että me oltaisiin maksettu näin paljon, mitä me nyt ollaan sitouduttu maksamaan. Miksi te teitte näin huonon sopimuksen? Pääministeri Marin, 3 minuuttia. Arvoisa puhemies, edustaja